No niin, morjes. Siinä oli alkuun vähän tunnelmapaloja tuolta Akan tuunauspajalta, johon ollaan kohta lähdössä. Niin, meillä on tarkoitus toimittaa perille tuollainen samanlainen Max Speeding Rotsi Turbo, mikä mulla itsellä on tuohon Volvoon menossa. Niin kiitos vielä kovasti Max Speeding Rotsille. Turbon linkki löytyy tuolta kuvauksista ja samoin, että jos Max Speeding Rotsin tuotteet kiinnostaa, niin käyttäkää sitä koodia Hanssi, niin saatte sen 17% alennuksen ja ohjeet siihenkin löytyy tuolta videon kuvauksista. Mutta hei, ei muuta kuin me lähdetään sinne Akaan suuntaan. No niin, me tultiin tänne Akaan tuunauspajalle. Täällä on kavereilla upea Volvo täällä ja nyt oli jo turpoa sovitettu. Miten se turpo sopi sinne? No, sinne Volvo? Pakasarja on nyt tuossa maassa, mutta jotain onkin tolleen, se tulee tuohon. No niin, soiva peli. Oh. No niin, sen pitäisi 350 asti riittää sen Tulee riittää tähän koneen. Vakio alakertaa ja muutenkin vakio kone. Joo. Kyllä. Vapaarin kone, niin ei kestä. Varmaan jo alle 200 hepa jäädä, no ainakin vielä. Joo. Hei, kertokaa vähän tästä autosta. Tämä on aika komea. Tämä on 900-sarjallinen Volvo, porras peräalu alun perin. Täältä on vähän kevennetty. Ja tämä on hyvin tämmöinen reishenkinen, niin tämä taitaa liikahtaa aika iloisesti. Se nyt ihan hyvin. Se on ihan vaikea sanoa, kun ei hirveästi muita autoja ajanut, mutta joo, vielä ajanut. Kyllä. Te olette täällä päässyt ihan radallakin vähän koettaa. Ja... Joo, ollaan. Pohjataito. Joo. Ai, sulla on pohjat. No, tää on meidän nopein kuski. Aha, okei. Mikä on sun salaisuus? Aja. Silleen itsesuojeluvaistoa. Kyllä, just näin. Ja pakosarja oli sulla, se oli jo hitsauksessa tuolla, niin se oli täällä hyvä. Mä ajattelin, että mä katson itselleni malliin vähän, että miten... Sieltä tulee. Siinä. Ihan loistavaa. Se on vielä vähän sen, kun sitä on nyt ruveta. Kempissä eri tehot, niin sitä joutuu eka hitsaamaan tosta ja vetämään railot toihin. Joo, kyllä. Mutta aika se kohta puolella. Soiva peli. Nyt on yksi näistä putkista. Joo. Auta Hanssin tallia kasvamaan ja menestymään. Parhaiten sen teet tykkäämällä tästä videosta, eli paina se peukku saman tien, ettei se unohdu, ja pistä tonne kommentti alakertaan, ne auttaa valtavasti tätä kanavaa. Ja jos et ole kanavaa laittanut vielä tilaukseen, niin muista painaa nyt saman tien tilausnappi pohjaan, ja soita kelloa, eli pistät muistutukset päälle, niin tiedät milloin Hanssin tallin seuraava video tulee. Käpylä Arttu on nimi, ja Akan rengassentterillä ollaan tällä hetkellä, ja Akan rengassentteri pitää tuunauspajaa nuorille täällä tällaisena vapaaehtoistyönä, että pääsee pojat harrastelemaan, että aina perjantai-iltaisin ollaan pajalla 18-22, keskiarvollisesti on 15 nuorta aina. Okei, että, ihan loistavaa. Että tosi suosittu ollut ja 3 vuotta ollaan nyt pidetty, että nyt lähtee 4. kausi liikenteeseen. Joo. Tai lähti. Akassa oli kaikki nuorisotilat kiinni. Ja sitten oli tuo yhtenäiskoululla tämmöinen päihdeilta, joo, missä oli, puhuttiin vähän siitä, että kun on aika isoja ongelmia nuorten, joo, keskuudessa täällä. Ja mä sitten ajattelin, että kun meillä on hyvät tilat täällä ja iltasi ollaan kuitenkin kiinni, kyllä, ja muutenkin touhusin itsekseni täällä, mä ajattelin, että no miksei tänne voisi nuoria ottaa samalla. Niin. Aivan loistavaa. Ja siitä se kuningasidea sitten lähti ja hyvin se on sitten lähtenyt liikkeelle. Ja kyllä. Nykyään Akaan kaupunki on rahallisesti tukemassa meitä. Okei, aivan mahtavaa. Koko aika keräillään sponsoreita eri puolilta, että saadaan, joo, hommaa etenemään. Joo. Tärkeitä työtä kyllä teette. Joo, tämä osui kun nenäpää, oli todella hieno ja kiitos siitä. Kyllä, ja mä kuulin, että Volvos on osatarvetta muutakin, että jos on jollakulla muillakin vähän ylimääräistä Volvo-osaa, niin... Joo, kaikki otetaan vastaan mielellään ja kyllä se syö rahaa ja osia ja muuta, että kun aina
sanotaanko nyt niin, että kun on tässä ajeltu se tänäkin vuonna varmaan 15 kertaa, niin joo. Pojilla alkaa taito kasvaa, sitä mukaan vauhti kasvaa ja vahingot kasvaa, joo. Korjattavaa on aina. Joo, ja se oli just tuossa juteltiin siitä, että tämä motorsportti on vähän semmoista, että ajat, hajotat, korjaat. Niin sitä, ja se ei välttämättä se pääpaino ei ole siinä ajamisessa, vaan se on ehkä siinä korjaamisessa. Joo, sitten, että kyllä. Et se on semmoinen tietynlainen se ajaminen sit se suolla, että pääsee kokeilemaan sitä, mitä on nyt saatu rakennettua. Kyllä, just näin. No niin, täällä on tota noin, onko täällä tota, tekninen johtaja haastattelussa? No päävastuu sanoi tuosta rakentelun puolesta, joo, että mitä tehdä ja miksi ja näin poispäin. Kyllä. Kerrotko hei vähän, tämä Volvo on teillä yksi projekti, mutta tämä on tässä nyt, kun on sopivasti täällä tallissa, ei tuonne ulos, ei, siellä on niin kylmä, niin sinne ei passaa mennä, mutta tämä on tosi mielenkiintoisen näköinen projekti, että mitä kaikkea tähän Volvoon on tehty? No se oli ihan normi siviili, 940 porrasperäinen ja sitten on vähän ruvettu keventää ja turvakaaret laitettu ja sitten jatkettu siitä sitten putkirunkoa eteen ja taakse. Joo. Vakiojarruilla sanoit, että vakiojarrut on, ne on tosin huollettu, että kaikki satulat käytiin läpi ja takana on uudet satulat ja kyllä. Ja hydraulinen käsijarru, uudet levyt, palat, kaikki laitettiin semmoiset, mitä tarvii, että se niinku, ja kun kori on paljon kevyempi, niin sitten samalla niin jarrutehokin nousi, kyllä, siinä, että niin kuin, ei ole radallakin, kun oltiin ajamassa asfaltilla, niin ei ollut jarrujen kanssa mitään häivymisongelmaa. Että joo, tuossa just juteltiinkin, että tätä on aika rajusti kevennetty, mutta ette ole vielä punninnut, että paljonko tuli painoa pois. Sitä ei ole punnittu, mutta onhan siihen lisääkin laitettu varmaan paristaa kiloa, mutta pelkkää putkeakin jo. Että kyllä, kyllä. Ja mä katsoin, että akku on siirretty oikeaoppisesti taakse ja jäähdytinkin on tuotu taakse. Joo, ja ne on sinne ihan painonsiirron takia ja pois tuota jäähdytin on osittain senkin takia, että se on ihan arkas paikkaa tuo keulassa, että se on suojassa tuo takana. Että se, kyllä. Se on talvella penkasta vedetty satoja kertoja viime talvenakin. Että, joo, kyllä. Ja kone on vakio, alakerraltaan ja muutenkin. Kone on täysin vakio. Eikä sitä varmaan ikinä edes avattu, että on se niin kuin nokka-akseli on vaihdettu D-nokka sinne, että Volvo-miehet tietää sen. Joo. Mutta muuten se on täysin vakio, 2-litrainen. Kyllä. Ja nyt siihen sitten tehdään sellainen kevyt ahtaminen alkuun. Että loistava juttu. Sinne ei ihan hirveä tahtopaineita kestä laittaa. Joo. Tuohon vapaaritekniikkaa. Niin. Juuri näin. Niin toi turbo varmaan soveltuu siihen todella hyvin. Kyllä se tohon soveltuu. Joo. Oltiin kyllä kaanassa jo ihan driftingiäkin koittamassa, että kyllä sillä kakkosella pystyi jo ajaa ihan hyvin luisua kuivalla asfaltilla. Kyllä. Ja teillä on kuulemma täällä ihan klassinen kemppiperä taitaa nyt tällä hetkellä. Joo, se oli jo. Se oli tämmöinen pakollinen homma, että ei se talvellakaan vaan mennyt, kun se oli pakko laittaa. Että joo. Olipa mukava reissu ja oli tosi kivaa nähdä iloisia ilmeitä, niin nyt meni turbo kyllä oikeasti todelliseen tarpeeseen. Siellä tuunauspajalla niin Volvo näytti pikkusen eriltä kuin tämä, mikä mun täällä tallissa, mutta aivan loistavaa tekemistä. Varmasti tuun seuraamaan, jos perustavat oman YouTube-kanavan, niin tuun kyllä ehdottomasti seuraamaan. Laittakaa mulle sitten hei sieltä tietoa, että kun kanava on pystyssä, niin laittakaa mulle tieto, niin lupaan tulla välittömästi kanavan tilaajaksi ja aktiiviseksi seuraajaksi. Mutta hei, kiitos, mä lähden noin pitkän reissun jälkeen vähän tuonne iltahommiin, niin me nähdään seuraavassa videossa, mutta muistutan vielä, että muista pistää peukkua ja kommenttia tuonne alakertaan, ja jos et ole kanavaa laittanut tilaukseen, niin laita se kanava nyt tilaukseen ja soita sitä kelloa, niin tiedät, milloin seuraavat Hanssin tallin videot tulee. Palataan, se on moi!